Nykynuorison lempitanssia ovat disko, jytä ja beat-tanssit, mitkä tuottavat erikoisesti vaikeuksia aikuisille, johtuen tästä liikkeestä. Tässä täytyy päästä oikeaan diskofiilinkiin, että tämä onnistuu. Polvet siis menevät eteenpäin, taakse suoraksi, kädet alaspäin, taakse suoraksi, hartiat liikkuu ja taakse suoraksi, kädet alaspäin. Tämä on siis tärkein perusliike diskotanssi. Kakkonen, taakse, diskeaan disko, kakkonen, kakkonen, taakse, sivulle, taakse suoraksi, kädet alaspäin, kakkonen, taakse, sivulle, disko, kakkonen, kakkonen, taakse, sivulle, disko, alas, taakse, sivulle, diskomusa, diskomusa, tämä voi musa, diskomusa, diskotanssi, diskomusa, diskomusa, mikä on disko, nämä liikkeet, tarvitsemme vaan diskomusa.